mä en halua paljastaa vielä mihin, mutta... Kato, suomalaisia mistä päin? Lappaa seafoodia naamaan. Kukkane street food. Uusi päivä Bangkokissa ja nyt lähdetään katsoa Hotel Skyviewin aamupala. Nyt on niinku sairas aamupala. Tää on niinku kolmes eri huoneessa. Viiden tähden hotelli, viiden tähden aamupala. Lähdetään liikkeelle. Uppuu hei pullero. Sä lihoot tänään. Siellä on vähän riisiä ja siellä on ananasriisiä. Vegetables. Siellä on pudia ja sitten on perunakeittoa ja totta kai thaimaalaiseen tapaan niin riisikeitto. Ja nää on sitten semmosia kananakit. Jos näitte jo aamupalaa, niin sitten on thaimaalainen aamupala. Sitten on possua ja hash brownia. Kattokaa. On soft bacon ja crispy bacon. Grillattu perunaa. Sitten on siinä neiti ottaa kanaa. Lasagne. Joo. Ja kanaa. Alo. Alo masala. Intialaiskin vähän vielä. Terve. Niinpä. Ja sitten täällä on vähän toisiakin tubettajia. Kilpaileva yritys. Paahto croissantti oli tossa. Churroja. Leikkeleitä, juusto, kasvikset, perunasalaatti. Keskustu tää operaatio. Pannukakkukone. Totta, sulla on pannukakkukone täällä. Sitten kahvit siinä, mehu. Nähdään katsotaan, täällä on vielä hedelmät ja murot. No niin, tää vaan pitää aloittaa jostain purkaminen. Siinä on vähän hedelmiä vielä. Ei muuta kuin isketään kimppu. Pienet asiat elämässä. Esimerkiksi yksi hyvä kahvi, ei mitään muuta. Kunnon kahvi, istu vaan alas hetkeksi ja miettii, että elämä on ihan jees. Isot miehet ei itke, eikä näitä tunteita perki. Sitten vähän lenkkariostoksia. Kyllä nää läpäritkin voittaa kaikki. Ihan päälle. Toi olisi makea. Tultiin jätkien kanssa golfliikkeeseen, niin pakkohan se oli uusi huuman malli poistaa. Ja ehkä saatoin Tigerinkin lätsän tosta Naikin liikkeestä ostaa. On kaikki. Mulla on tässä Emporium ostoskeskuksessa, niin täällä on kyllä vaikka ja mitä. Shopping, shopping. Kato, suomalaisia mistä päin? Kato! Maailma on pieni. Sitten rankka shoppailu, niin pakko ottaa vähän purtavaa, niin tämmönen smoked joint ja totta kai briskettiä tuolta painetta. Oho. Kato, lopeta, et sä syö noin paljon. Sullehan mä näen tilaa. Kato, se repeilee toi liha ja mäkkään, siis älä lähde siitä sormeille. Ui, se pitäis saada vähän roikutettua tossa. Sit se on hyvä. Aika kiva. Mieti, kun mä näin tossa yksi jätkäsen, että hyvänäköis murikko, mitä mä tilaan. Mä oon kyllä tippunut tästä hajuvesi-gameista niin kokonaan. Kyllä mä niin vertaat siihen Prada, mut joku Albion Elixir Pola. Puu. Missä on kunnon vanha polosportti? Ei tää tota... Burberry. Hugo Boss, joo. Calvin Klein, joo. Tota, kyllä nää muut on. Cage Bay, New York. Paco Pradadan, Covermark. Loggian, Armani. No se Armani se. Ground Plan. Mä oon niukas tästä gameista. Nyt mä haluan vaan hotlaa päikkärit ja sit lähdetään kattoo eteenpäin tätä päivää. Langne, klikunue. Mä oon nähnyt kaikki Suomen ykköstubettajat aina reissuvideoilla kuvaa pitänyt ostoksissa tai ostoksissa tai ostanut. Jos muuten dikkaatte mun letistä. Tää on aika kiva. Mitä äsken osteltiin tuolta, niin tässä tulee. Ekaanhan tuli tämmöset Nike Superstar. Mulla on yhdet kengät messissä tämmöset siistimät, niin nyt tämmöset Superstarit. Siinä on niinku mustaa ja tommoset kermaväristä. Jes. Sitten ostin toisetkin kengät. Tulee tonne Lätkä MM-kisoihin. Näin heti hyllyssä oli pakko ostaa, koska Suomi
niin siniset tommoset, nää hyvät painaa tota Tampereen yössä, tai hallilla siis. Semmoset sitten ostin tota, tää parantaa golfsuoritusta, Tiger Woodsin golflätsä. Siis jengihän luulee, että mä oon Tiger Woods, vaikka oikeesti mä en oo. Sitten ostin toisen Nike lippiksen, vähän kesäisempi väri tonne Suomeen sitten. Tämmönen fresh Nike. Tääkin on tämmöstä ohutta hengittävää kangasta. Ja sitten ostin sinisen tämmösen. Tässä on tämmöstä pikkust kuvioa. Ja mikä näissä uusissa Nike-lätsissä on makeeta, niin tässä lipan alla, niin tää on ihan pehmeetä tästä. Se on vaan kova tästä reunasta. Tää tässä on pehmeetä. En tiedä näkyykö se sinne, mutta se on aika jännä. Sitten yksi Puuman, koska olenhan minä Cobra Puuma pelaan, mutta uusi tämmönen malli oli jo äsken päässä näitte. Sitten Hessu yllytti, että vitsi, paa tosta tommonen, kun sulla on toi rumaletti, niin nyt tulee sitten takatukka paremmin tämmösen lipalla, niin mä rupeen sitten pelaa tällä golfilla. Semmoset ostokset. Ja sitten taksissa pikku päikkärit siinä hotellilla, ja nyt on menossa vähän erikoisempaa juttuun, kun te kohta näkee minne. Tosi kaukana tosta Sukuvitilta, missä majoitun, niin tota, mä en halua paljastaa vielä mihin, mutta tosiaan huomaa, että Bangkokki on palautunut takas normaaliksi, koska taksi ei suostu laittaa mittaria päälle, kun esimerkiksi ruuhkat on ihan älyttömiä, niin nyt piti sitten maksaa 250 patia, mikä on nyt noin 7 euroa sitten tästä taksista, kun on ruuhka. Niin. Sitten just tähän videobudjettiin, niin ehkä just menee toi puolen tunnin 7 euron taksimatka. Ja lähdetään katsomaan, minne ollaan menossa. Sitten kaikki katsojat siellä ruudun toisella puolella, jos Toyota-merkisellä autolla ajelette Corolla tai Avensis ja mitä näitä nyt kaikkea on, Karina ja Karina kakkoset ja JNE, niin tuolta näyttää sitten, kun on pari miljoonaa veivattu, niin ilman pehmusteita toitsu ratti, niin se näyttää just tuolta, kun on muuten prämeä. Ja tää ruuhka, voi jumala. Hyvät mörinät tässä tehoputkissa. No, joku voittanut jääkiekossa just. Kyllä, kuulitte oikein, jääkiekossa, koska olemme saapuneet Thai International Hockey Arenalle. Ja mä oon aina kertonut muistaakseni, että myös Thaimaassa pelataan jääkiekkoa, niin kyllä. Katsokaa tämä. Nyt lähdetään katsoa, miltä näyttää Thaimaassa Bangkokin jäähalli. Ei vois uskoa. Näyttää ihan jäähallilta. Onkaan se kylmä. Onkaan se ihan semmonen usvoa. Saa nähdä. On näin ihan hätkävarusteesta Chiang Mai Jokers. Miten sun pelit mennyt? Onks tää joku juopposarja tää? Se teidän sarja alkaa tuolla. Mä menen kattoon just. Joo, ja kaksi, täällä on lätkäturnaus menossa, kaksi suomalaista jengiä. Oli Lionsit ja sitten oli tota Jetlux, missä toi Hessukin pelaa. Tehdään Chica. Tähän näyttää ihan jäähallilta. Uusi halli. Vanhaa kai purettu ja sitä ruvee, onkohan se... Joo, se oli näin, se on purettu ja rakennettu tänne uusi. Tää on jäähalli. Ja ei oo kylmä. Tuli Dallasin ja Texasin ikävä, kattokaa sitä herra. Are you from Texas? No. Okay. I'm from like Cowboy area of Canada. Okay, okay. Calgary from... Yeah, hey. Oh, yeah, I'm an Oilers fan. Yeah, same here. I'm a huge Oilers fan, actually. Yeah. So you really made this jacket? Yeah, yeah. This is my latest jacket. I made it in Thailand, but yeah, it's got like a bear there. Yeah. Cougar. Yeah, wow. This is silver. It's hand engraved. Bighorn sheep. Wow. Mallard duck. How long? And a moose. How long it took to take the jacket like this? It's only about 5 months. Okay. Yeah. Kaveri Edmonton Oilers fani. Anto kortti Oilers. Let's go Oilers.
I don't speak Finn, but I know Oilers. And Jari Kurri on Esa Tikkanen. Yes, yes. Anto kortin ja sanoi, että jos mä haluan custom made Edmonton Oilers takin, niin he's the man. Ja lähdetään katsoa, missä jetlagsit on. Pieni maailma. Billy on tavasin viimeksi Tampereella. We met with Billy last time in Tampere when it was the Ice Hockey World Championship. Ja next in a Bangkok in a hockey tournament. Small hockey, the small world. Yeah, and now you play against the Jetlags. Yes. Oh, yeah. That's cool. Cheer for us. Cheers for us. Cheer for us. All right, Papa! Mike Vernon Messi. No niin, edellinen finaali on loppunut ja nyt lähdetään sitten äijien matchiin Chico. Vakavan näköistä äijää. Onks tää Karvinen niin vakava, hä? Ei, tää on hauska. Kasvo paljon tänään tehot. Joukkueelle. Nää oikeesti jätkät täällä lämmittelee ja tähän näyttää siis, mitä mä nyt lätkästä tiedän, niin tähän näyttää ihan jääkiekolta. Tai siis jäähallilta. Ja äijillä siis luistimet mailla ja mä odotin täällä jotain ihan muuta, että se on pelkkää jotain ryyppäämistä, mitä nuo jellonat tuolla pihalla harrastaa. Rane, otetaan sellainen perinteinen, millä aseella finaaliin haastattelu? Millä aseella lähdetään ottaa finaaliin? Me lähdetään, eikö me lähdetään ilokautta? Ilokautta, tosi kautta. Me ollaan nyt jo voitettu tää koko sitten. Fair play, kaikki pelaa. Joo, Rane Raitsikka pelaa Jetlagseissa. Hessu Broini, Kaso. Tuolta Pietarikadun Oilersista tuttuja siis, jätkiä. Ja siitä lähti Jetlags vastaan Mighty Camels. Vittu, tää näyttää ihan jääkiekot. Mistä noi on noin Mighty Camels? Dubai Mighty Camels, okei. Okay. Sieltä, Bonde. Camels! 1-0. Tää on ihan noitten Jetlagien peli, kunhan ne pysyy tossa jäähyboksissa vaan poissa. 2-1. Eka erä loppuu ihan just. Lärpölle tuli vähän kylmä, nyt pitää lähteä. On ihan lätkäkauppa. Täytyy sanoa, että sytykö höntsäturnaukselle Bangkokissa? Pystyyn. Tykkään. Lupasin taksikuskille tippiä, jos se venaa. Lähdetään seuraavaan kohteeseen. No täällähän se on lojalisti. Hienot alumiinivanteet, Toyota alkuperää. Pieni kittaus on tehty. Hyvä pärinäputki. Kuulekaa soundi. Tää on ihan vimpan päällä vehjä. Matka jatkuu. Ja sitten ollaan Train Night Marketilla. Ja niin kuin on aina sanonut, niin muistakaa kun olette Bangkokissa, niin street food on parasta ja taas ollaan street foodin kimpussa ja käydään katsoa jotain vähän erikoisempaa tällä kertaa. 10 vuotta käynyt Thaimaassa ja aina haaveillut semmoset kunnon mättö seafoodista ja nyt se on aika lähellä. Eli tää mesta on semmonen, otetaan toi XXL seafood eli tähän levitetään tähän muovi tähän pöydälle ja sit ruvetaan vaan lappaa seafoodia naamaa. Vähän nälkä jo ton jäähallin jälkeen. Eli homman nimi on se, kohta näette, tulee tähän meikänkin pöytään, mutta tulee tommonen, laitetaan tämmönen levy tähän ja sitten laitetaan kumihanskat käteen, tulee ämpärillä itse mättöön ja sit ruvetaan vaan repiin. Eli ämpärissä tulee toi seafoodi tohon, pannaan tohon pöydälle. Ja sitten ei muuta kuin pannaan hanskat käteen ruvetaan niin sanotusti maistelee. Tää on sitä street foodia parhaimmillaan. Pöydälle vaan tavarat ja sit ruvetaan vetää. Ongelma on se, että kannassa on varmaan perkaan. Mutta yritetään. Täällä on katkarapui, simpukoita. Ui. Niin. Tyrkkä toi soossi. Chili potkii aina kahdesti, silloin kun se menee sisään ja sitten kun se tulee seuraavana aamuna ulos. Mutta onneksi tuolla meikä hotlossa, niin toi japanilainen pönttö, niin siinä on suihku. Sieltä uiskentelee hello. Ja katkarapu otetaan tosta toi pää irti.
Noin. Sitten lähtee. Se lähtee täältä. Vähän lähen. Se jotenkin. Otetaan uusi. Pää pois. Sit sä avataan noin tosta toi kuori pois. Siitä. Vähän sörsseliä tosta noin. Aika hyvä. Katkarapu ihan sika hyvä. Onhan täällä muuta. Onhan tää kalamaareenassa. Jos huomenna ei paskalenne ja on ruokamyrkytys, sitten ei kyllä missään. Ei, se oli vitsi. Näissä marketeissa ruoka on fressiä, kierto on niin nopeeta, uskaltaa syödä. Sujuu muuta kuin jo vals. Train 9 Market. Tää oli joku seafood tässä paikan nimi. Sitten on rapuun, mä en tiedä, miten näitä pitäisi syödä. Pannaan se sivuun. Rapuu, simpukoita aika paljon. Tomma osaan syödä. Meni chili väärään kukkuun. Aika näperystähän tää on, mutta on hyvä. Mä rupean näpertämään näitä. Lähdetään kohta kattoo, mitä kaikki. Nyt chilit on. Lähdetään kohta kattoo, mitä kaikkea muuta täältä löytyy. Mä haluaisin stikiraisen mangoa tänään. Nähdään kohta. Aivan helppi tulista, jos tuutte Night Markettiin tähän seafoodiin. Tilatkaa Pet Nidoi. Se tää on aivan saa Pet Bakkia. 95% oli pelkkiä simpukakuoria. Pari katkarapunkin sai sieltä. Nää on kyllä hyviä tulista. Lähtikö Lärpältä nälkä? Ei, joten nyt lähetään. Maksetaan lasku ja lähetään taistelen sotaa. Katsotaan mitä muuta täältä löytyy. Sitten löytyy tällainen karkkipiste ja irtokarkki ja siitä laittaa just mamma äitilleen, mamma pojalleen karkkia. Mutta jos mä olisin hyvä, niin mä haluaisin noita. Mä haluaisin ehkä noita. Ja sieltä laitetaan se aika remmejä sinne. Noi oi yksi, noi remmit on hyvä. Kundikin haluu siitä. Hirveä vauvakuume iski. I will kill myself with these today. Yes, I die for sure. Ei yllättänyt, tuli hirveä jono kun meikä ostoksilla. Ja meikähän on iso baby, täällä on joku iski tota. Mikä täällä on? Täällä oli karkki. Yllättikö, että meikä löysi karkkihyllylle taas? Nyt vähän juotavia sieltä löytyy ja täällä on juomatta tota kylmässä. Sushia löytyy. Ihan perusjuttu markkinoillakin, niin kuin muuallakin. Missä näette, että on paljon porukkaa. Tässäkin on tyhjä tiski. En lähtisi ehkä testaa siitä. Mihin te huomaatte, että taikut painaa, niin sana kiertää paljon. Ja siellä on tota hyvä ruoka. Ja jostain tietenkin sana levinnyt, että on hyvä, niin pikku vinkki siitä. Ihan ilman hedelmiä siitä. Ui. En tiedä mitä on. Näin syntyy taas taito Bangkokin street foodiin. Nyt näyttää hyvältä. Näppärästi kaveri painaa ton tohon. Sanotaan näin, että toi annos nyt näyttää siltä, että se ei hyvältä näytä niinku mun kaloreihin ja kiloihin tähden, mutta nyt on tota salt ja I take everything. Siinä se ois pala kauneuta. Ai vittu ne street food. Ai saatana. Siis tota toi tekee pannukakkuun tota taidetta. Niin se painaa valokuvasti niin tohon pannukakkuun kuvan. En jaksa jäädä odottaa, että tässä on hirveä jono ja niin kuin kohta näette, niin ei ole hirveän nopeeta hommaa. Tuossa puhelin kädessä painaa, mä näytän teille. Ja asiaa tähän se jälkkäri löytyi. No, saatoin mä syödä sen jäätelönkin. Oli semmonen jogurttimainen. Aika kiva. Mango sticky rice. Tuolla kookoskermalla. Toimii aina. Kattokaa, kun on pieni söpö jäätelöitä. Tää on tämmöstä laihdutusjäätelöä, on niin pieni kökkärö, että ei mene perseeseen. Tässä voisi luulla, että on ämpäreet jaossa, mutta taitaa olla ilmasta jäätelöä.
on tota hienoja vehkeitä. Chevrolet. Tuo Amerikan auto on siinä. Artkas kukas ihan hulluna tällä hetkellä näihin. Metsi Jorma, meidän vanha Vespa. Se fiilas dome näitä tota Vespoja. Mä otan vähän kuvia sille. Ja laitan. Se jäi muuten Jome eläkkeelle nyt. Jos näette Jomea, niin toivottakaa onnea eläkkeestä. Korilla. Näyttää ihan Honda Mankin. Puuhamaassa oli joskus tämmönen. Meinasin lopettaa video, mut sit huomasin, että täällä on tommonen tässä parkkipaikan vieressä tommonen oikein old school jenkki, tiedätkö, huoltoasema. Ja siellä on vielä tommonen Douglas DC3 tossa päällä. Mennään kattoo. Täällä on taikut ottaa bensapumppujen kanssa kuvia. Just näin. Täällä on perherintapetus. Mäkin haluan kyllä ottaa tommoset pois ja roskut. Täällä on vaikka ja mitä. Old schoolia. Vintage. Vintage on se sana. Vintage ja Claim-busseja. Tässä on aika makea. Nyt on hyvä lopettaa video ja sanoa teille, että kiitos, että katsoitte My Dayn Bangkokissa. Nyt lähdetään katsoa IFK Tappara pudotuspelejä ja nukkumaan. Aika loppua. Pitkä päivä ollut. Vaikka otin ne päikkärit, niin silti. Kiitos, että katsoitte videon. Tilatkaa se kanava. Ja kommentoikaa, mitä dikkasitte, ja nähdään ensi videossa. Moi moi!